Meikäläinen kampataan samaan. Tupa juoksen karko. Ui ui ui. Noin. Ei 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 ei. Ai ai ai. Aha, no, sieltäkin lähti. No, mitä? Mitä sä oot tappo kenet? Mäkin kuoli. Siis mä tapoin sut, mutta mä en tiedä kenellä mä kuoli. Ai kaikki kuoli. Tapoin sut. Mitä? Eikä. Persi. Hui hui! Hui hui! Ei! Ei ei ei! Leiviä jumissa! Laita leiviä turpa! Se ei pysty nousemaan tosta! Hei, älä nyt pilkota! Sut! Aaaaah! Että, ei näy, että mä löysin. Mä nyrkkeellä syötkö, ei sillä oo päätä ennä. No! Onkohan huija? No niin! Anii! Sehän tipahti! No niin! Pistetään sitten jipeekki kylmäks, ota se, no niin, mä... Sä se jotenkin niinku miten liikkuu, niin sitä kiivetä tällä ei oo. Kokeilla. Vittu mikä etkä, tuu takasi! No niin, haltaako, oleko ihmisiksi? Ei vittu! Mitä? Ei vittu! Tuo on kyllä joku karatekidi. Ai! Mitä sä hylkytät? Ai vittu. En mä vitutin. Niin. Kompastui. Se vaan jipi kannata kaikkia näppäimiä samaan aikaan. Tai kaikkia näitä vitu. Noni. Aha! Aha! Sori. Kritiikal damage teki minuun. Mut lähti jalka irti. Nyt lähtee. Kovasti se kyllä nyt suojelee itteä. Ei suojele kauan! Ota sitä, no niin. No niin. Tuukko takas? Oho! Älä et mene sinne! No niin. Tuli just seinä eteen, niin ennen tulee seinän takaa. Hei, hei, auttakaa! Hei! Oi, oi, oi! Niin lähti. Ei kestä, nyt tuli sut. Mitä? Ahaa. Vittu, mä tarkettasin jiipetä. Tarkoittaa sun jihipätä meni. No! Kappas vaan, Minttu sekä Ville. No, vieläkään tämä vaan kuoli. Et ollu kuollu, sulla lähti vaan ruumis irti. Vaan ruumis irti ja pää. No niin! Vittu, mä kyllä tuon täällä. Et sä tee nappeja vaan. Joo. Et sä niinku tee mitään muuta. Huutista. No, ja samaan. Jee, yeah, kyllä! Mä alan koukku. Tosta, no, no. Tsekka täysin. Aavuuden kuivi. Okei! Okei! Paunasin niinku mittaan 2 sekuntia. Vittu samaa tiellä toi jalakaan sitä jalalla koreaksi niin... Apiluun käytä sitä. Miten sul... Miks sä menetä HP:tä? Mitä vittu? Kuka nyt lähti kuulossa? Mulla lähti pää irti. No mä lähden tänne vissiin! No niin, mä oon... Mitä se pillastu? Herre jestas. Mä oon nyt ihanen. Kohtelit mua väärin. No mä oikein tänne! Ei! Sieltä yrittää vie kermat kakuun päältä, mutta... Mihin se tulee, Ville? En tiiä. Minä löin häntä. Mitä? Miks mä oikin sain kritiikalta makea siitä? Jos nyt ei ottaa mitään jää. Se tuli varmaan mun... Ahahaha! Miks sä kävelet mua päin? Se kaukana. Ottakaapa kävelet ylös. Mulla ei näy mitään. Mulla on tää kamera yhdessä. Mitä? Sä se jotenkin niinku miten liikkuu, niin sit se potkaisi. Miten tuo käsi meni? Mitä mistä vaan liikkuu? Ei jumalauta, tää on kyllä hyvä peli.